Hanki tukka pois, älä ajattele, mene armeijaan. Tottele, toteuta vaan, vaikka tyhmät komentaa ja kaverit vieressä katun oksentaa. Yksi moka ja kaikkia rangaistaan, sitä kai fasismiksi kutsutaan. Siinä tarvii järkeä eikä terävää nuppia, kun suomalainen tekee vihollisesta ketsuppia. Homonen mene armeijaan, mutta minä menen sieltä naisen saan. Tule armeijaan, me teemme susta miehen. Älyllinen puoli taitaa jäädä puolitiehen. Yksi suomalaisen vie vaikka läpi kiven harmaan. Ainakin tykistössä aivan varmaan. Yksi suomalainen vasta 10 ryssää. Ei taida riittää, johonkin se tyssää. Koti, uskonto ja